Tämä on todellakin pohjanoteraus. Me ollaan kuopassa. Pohjalla. Mutta jotain hyvää. Ilman vankilaan joutumista ei oltaisi tavattu kapteeni Sotoa. Kunpa saisimme voimat käyttöön. Tärkein ensin. Haarukka! Mitä teet sillä? Syötkö tiesi ulos? Ajattelin jotakin muuta. Hei! Me saatiin voimat takaisin! No, miten täältä pääsee pois? Cole menee kalterien läpi ja keksii, miten vapauttaa meidätkin. Ja sitten kun ollaan vapaita, etsitään Soto! Jay, katso ettei meitä nähdä! Tule mukaan. Ja hiljaa. Et voi olla tosissasi. Kun Soto on mukana, Zane varmistaa, ettei meitä seurata. Pääovella on vielä täysi vartio, joten kalataan viemäriputkien kautta. Viemäriin? Ei! Jos meidät nähdään, niin auttaa meidät pakoon.